Varmasti Ilves-fanit odottavat kyllä innolla, millainen pelaa sieltä. Tulee laukaus ja avausmaali näkee päivänvalon. Kiekko tippuu siihen maalin edustalle ja siitä se hakataan reppuun. Näin siirtyy Ilves johtoon. Ilves yrittää sieltä ylös, nyt kyllä hakataan Jyppelään uri ja kyllä siitä rangaistus on pakko antaa. Sieltä tulee nyt sitten tässä tilanteessa Luoma ja nyt tulee menetys ja Markus Jokinen karkuu. Jokinen! Alivoimamaali! 25 sekuntia Jypp on ylivoimansa pyörittänyt ja karmaiseva kiekon menetys. Ja maalintekijänä on liigadebyytti kauttaan pelaava 27-vuotias Markus Jokinen. Kauden toinen maali Jokiselle. Nättinen, Tuppurainen. Nättinen piilomaan kuvio ja siinä on paikka ja Tuppurainen laittaa kiekon maaliin. Kyllä siinä pitkään haettiin. Pilman ei saa laukasta aikaiseksi. Se kilpistyy tässä tilanteessa Ilves pelaaja, mutta kiekko tipahtaa takatolpalle Jani Tuppuraiselle, joka avaa kauden maalihanat ja iskee tehopisteensä numero 5. Ilves lähtee omaan hyökkäykseen. Sandell on mukana. Syöttö myös sinne. Vihko menee keskellä. Sandell! Vihko! Ja 3-1! 3-32! Sami Sandell, Joonas Vihko ja maalikarkelot ensimmäisen 20 minuutin aikana jatkuvat. Irtokiekon takatolpalta sutii tyhjiin Joonas Vihko. Ja kolmas maali nyt myös Vihkolle. Sandell ottaa siitä kauden toisen syöttöpisteen. Tuppurainen avauserässä monessa mukana ja Jypin Ainokaisen iskijänä Kalteva. Hänkin pamautti ylärimaan jälleen Ilvekselle. 2-1! Seuraava läpiajo! Tällä kertaa Antti Tyrväinen karkumatkalle. Tuomas Tarkki jää jälleen Ilves hyökkääjälle kakkoseksi. Ja Tyrväinenkin avaa nyt sitten kauden maalihanansa. Löfman uppaa, yppää kaukaloon vielä. Tässä on Jypillä aikaa ruhtinaallisesti kyllä se kavennus osuva tehdä. Ja Kemiläinen tulee! Ja upea maali! Valtteri Kemiläinen tekee todella arvokkaan maalin vierasjoukkueelle. Ja Jyp-fanit saavat juhlan aihetta. Se tulee tärkeimpään mahdolliseen paikkaan. 1,5 minuuttia tasan jää. Pelikello on toista erää jäljellä, kun Valtteri Kemiläinen melkoisen soolon jälkeen iskee tämän sesongin kolmannen kaappinsa. Eikä ole pois vielä tälläkään kaudella. Liito on päässyt jälleen kääntää Ilves. Mustonen haastaa ja nyt on kiire. Mustonen! Mikä suoritus! Pulli puolustaa fantastisen, joka veivaa itseäsi upeasti läpi ajoon, mutta tarjoilee sitten vielä Tyrväiselle. Ja ajassa 44-28 Antti Tyrväisen illan toilelle. Suomi, joka tänään aloitti siis maalinteot Ilvekselle. Nyt Flink on sitten viivamiehen paikalla. Flink, Vittasmäki, Flink! Ja Markku Flink juhlii! Hän tekee sen, mitä sanoi haastattelussa, toivoi maalia ja lisää tulosta. Tulee ensimmäinen Jyppelaaja ulos, Markku Flinkin kauden kolmas maali. Kultakypärä juhlii. Kyllä on Saipasta siirtyminen Ilvekseen tehnyt hyvää. Hän tulee viivamiehen paikalle ja nyt ylivoima tuottaa tulosta.